No, mullahan oli semmoinen säkä, että mä lauloin rockia. Ja mä olin yhdessä tilaisuudessa, se oli semmoinen Elannon nuoriso musical. Ja meille tuli Elanto-lehti, kun meidän talossa oli Elanto se poisaan. Ja siinä oli, että etsitään nuoria kykyä, mentiin Broidin kanssa kokeilemaan. Laulettiin, me oltiin koulujuhlissa laulettu rockia. Ja meidät valkattiin. Ja Mikko Niskanen sattui olla katsomassa sitä esitystä sitten. Se meni parikymmentä kertaa. Ja se pyysi mut siihen koekuvaukseen. Siitä se lähti. Kyllä näyttelijätyö mulla oli semmoinen niinku salainen haave, mutta ei silloin tiedetty teatterikoulusta. Se kulki suvuissa ja semmoista ihmisten skinit, jotka joutuivat olemaan teatterissa töissä, skinit oli siellä, ne niinku pikkuhiljaa tottu siihen. Mutta sit mä aloin saamaan telkkarista jatkoajan kautta, joka oli semmoinen, tuli joka lauantai, kaikki Suomi tsiikas sitä. Ja tehtiin Heke Herolan kanssa siinä aika hauskoja juttuja, semmoisia niinku jadli. Teatterikoulu. Sitten pikkuhiljaa mä otin kiinnityksen kaupunkiteatteriin, mä huomasin, että mä joudun olemaan pelkästään musicaleissa. Ja sitten alkoi olla keikkoja, sitten me alettiin tuon Linnavalin Eskon kanssa tekee duunia. Se on mun semmoinen niin musiikinopettaja tavallaan, että tehtiin keikkoja paljon. Sitten Spede, nyt on 69 leffaa tehty. Se on aika paljon. Ei me vietetty yhteistä aikaa, siis me ei tultu toimeen periaatteessa pätkääkään. Se niin kuin sellainen siviilissä, mutta se kunnioitti mun tekemistä ja silloin alussa etenkin mä sain improvisoida aika paljon. Sitten se meni niin kuin se alkoi olla niin siitä kirjoitetusta käsikirjoituksesta, että se alkoi jo vituttaa. Niitä olisi joku 4-5 kappaletta voinut jättää tekemättä oikein hyvin. Muutama lähdettiin sillä vaan tekemään soittain sotaan, kun tiedettiin, että jengi käy kuitenkin. No, onneksi mä en saanut niitä rahoja, kun Spedede sai. Onhan niissä saatana kivoja. Mä joudun maksamaan kaikki tellit ja lellit omista palkkioistani. Kyllähän mä hyvän palkkion siitä sain, mutta verrattuna siihen, mitä se siinä käyri, niin se oli ihan naurettavaa. Mutta sitten nyt mä oon jälkeenpäin tajunnut, että ne tellit ja lellit, ne on mulla eläkkeeseen kerääntynyt. Mä olin miljoonan valtiolle velkaa jossain vaiheessa. Pääsin siitä eroon kuitenkin. Se oli vittu. Muutama kerran ajattelin, että mistä vitusta mä saan huomiseksi 35 tonnia pääsee lyhentämään taas. Mutta mä kirjoitin yhden semmoisen veroilmoituksen, kun mua vitutti. Mä olin saanut kauheat mätkyt. Mä revin ruudun siitä paperista, kun se palasi ja kirjoitin. Kaikki laput hukkunut, arvioikaa pojat. Sitten tuli vittu.